Wow! Tämä mun tyyppi on ihan erinäköinenkin. Joo, Siis, siis joo, no. tässä pelissä se niinku vaikuttaa vähän niinku Witcherissa. Musta tuli tämmönen erikoisen näköinen. Sä oot vähän korruptoitunut jo. Ootiks te jo siellä basessa? Joo, mä oon tässä katselemassa. Täällä on, te pistänyt sen keihään, eikö tän valtikan tohon suihkuun. Tuohon noin kylpyammeeseen. Sille voi puhua. Yes, yes! Joo, puhu vaan sille. Ja se puhuu takaisin. Se ei puhu takaisin. Oh, hello! Se on brittiaksentti. I have you to thank for awakening me, yes? Oh, you've done a very great thing. My former masters were upset with my advice. I was thrown into that sewer in a fit of pique. Apparently, my endless wisdom was only at a premium when they were winning the war! Pardon me. I've been trapped in a vat of slug feces for a few thousand years. Makes the throat a little raw. As if I have a throat. Now, on to the terms of our agreement. Now, I promise to serve you, providing wisdom and knowledge until the day I'm returned to the one who summoned me. And in return, you promise not to throw me into any service. Sound good? Excellent. Now, let's find out exactly where and when we are. I can see you're wearing a slave bracelet, which means we can't be that far from the capital, or you'd be a pile of exploded guts. So logically, we must find the map room. Now, I need to get the lay of the land. Look at this place. I haven't seen such a mess since the fall of Volusia. And look, the archivist. Oh, sorry looking shade that he is. He could probably tell us something about the current situation. Besides, these three figures thieves with my old master. Together, they created that bracelet you're wearing. We might be able to tell you how to get rid of it. Vastaanottamaan niinku. Okei, nyt scouting vaihe alkaa. Purki on alkanut. Joo, uusi torven töräys. Minkäs ne spavnaako ne johonkin vai? Ne tekee sen leirin johonkin lähelle. Kohta puoleen. sama missiin? Paikka kuin viimeksi. Tuli vapaa. Meidän soturit lähti vastahyökkäykseen. Joo. Mistä ne oikein tulee? Ensimmäisen sisällä. Master of War Slaves. Tulee toiseltakin puolelta. Okay. Ne hyökkäsi ton Antsun sarvikuonon kimppuun. Oho, katoppas. Meidän auttaa. Joo, meidän kanssa. Joo. Täällä tulee stykkejä sisään. Ikäviä tommoset. Okei. Mä oon yksin näitä vastaan täällä. Me ollaan täällä toisella puolella. No okei, sieltä tulee lisää. Mä kuolin. Oho, täällä on... Wow. Okei, varokaa Stygian Shoulder kolmosia. Ne on aika kovia jo. Jep. Jep, jep. Joi, joi.
Nyt tarvittais sitä tervaa. Joo, jos päästään sinne. Ei. Ai. Oi, vitsi, tää lagaa. Mä en pääse sinne tervan luoksi, kun tää lagaa. Oh no. Kuolin. Kuolin kanssa. Siinä oli kuin tämmönen Master of War Slaves. Joo, just se. Joo. Joo, mut siis mulla... mulla tää alkoi tökkiä niin paasti, aika... että mä en... Joo, tää aika... Mitä aika... Aika pukinen. Tota... Voi paska. Yritetään päästä sinne tervan luokse. Mulla on vaikea päästä mun makuuvuodesta pois. Joo, ymmärrän. Makuuvuodesta. Joo. Anna se ladata ensiksi. Nyt täältä tulee toi SWATti muurimurta. Ei päästä Flipperin kanssa. Mihinkä? Voi ei. Ei kun mitä emme pääsikään. Mä jossain tässä jumissa. Joo, mä... Ottakaa se ladata sen pelin ehkä. No kun me... Mitä tää? Flippe, yritä mennä. Mene sinne. Älä tuu tänne, Flippe. No, mä en pääse tuon toiseen rakennukseen. Mut yritä, Flippe, mennä siis siihen toiseen suuntaan. Mä koitin, mut ei sieltä pääse. Jos pääsee sinne tervapadalle. Mistä täällä on tervapata? Siellä katolla. Hei, mä teleporttaan sillä homeilla. Missä se terva on? Mä otan. Niin, mä en tarkoittanut tätä tervaa, vaan tuota toista. Joo, mutta mä en päässy sinne. Joo. Kannan siis tervaa. Mulla kesti siis tää ei ladannu ees tätä Siege Cauldronia. Joo. Mä en näe yhtään mitään täällä. Noniin, nyt mä näen. Mut joo, no, täällä. Ei ole vielä sisällä. Kait. Ehkä. Vällä säkällä. Tää on sisällä, mä en pääse tätä pois. Täällä joku veti sen Tartsan huudon. Noniin, nyt semmosen, mä oon. Joo. Kato, tuo on... Jaa, tossa on toi. Okei, toinen nuija. Niillä on hyvää tällainen näin niinku ruuhka tossa noin. Hei, nyt muuten vois laittaa ton. Nyt laitetaan Noxus Gassia muuten tulemaan. Joo. Sä kaasutit mut jos. Aha. Mutkin on, muunkin tuli. Se tulee aika pitkälle. Mut hei, se näyttäis tepsivän noihin. Joo. Kaasu on kyllä aivan loista. Kaasuryhmä. Joo, jos mä olisin jatkuvasti kaasussa. No, se pitäisi loppua jossain vaiheessa. Jossain vaiheessa. Oi, nyt mä ammun itteni. Sä ammuit ittees. Hitbox oli vähän petollinen tossa äsken. Tulee nuija taas. Voit laittaa sillä lailla, että se on tota... Ootas, mä ammus jotenkin sillä lailla hauskasti. Ei, miksi... Lisää lyöä, komissaario Palamo. Okei, tää on vähän huono.
Mä en oikein osu. Ehkä tän arkun päältä pystys. Hyvin menee, ne ei oo vielä edes sisällä. Toi kuolee justissa. Nyt se tuli... No. Okei, nyt se sai sen oven auki, mutta... Mut siinä on vielä kaksi muuta ovea niinku välissä, että... Menee yeah. Ihan hyvin. Jos tilanne täällä muualla sitten on. Me voitais noin, jos noin meidän omat trallit pukee noi fighterit johonkin tiettyyn väriin tai jotain sellaista, niin olisi helpompi erottaa, että ketkä on omia. Onko täällä enää vihollisia missä? No, sieltä varmaan tulee seuraava veivi, ehkä. Ei ne näyttänyt ainakaan vielä antautuva. Siellä on vielä, seisoskelee ainakin tuossa pari hyökkääjää, niin mua paaluaiden luona. Mä en uskalla liikkua nyt, kun tää on kerrankin silleen, että nää me ei lankaa. Okay. Joo, onhan nää. Okei, okay, me voidaan tulla tosiaan. Joo, niitä on täällä pyörii tässä pihalla. Okei. Okay. Mä ehkä tuun katuun tätä, mutta mä nyt liikun sinne. Se on flyppäni. Okei, okay, tulee porukka. Tulee porukka jo. Siis tuleeks lisää vai? Tulee lisää. Joo. Ja tulee tuota oikeesta okay. Päästä sisään. Kyllä ne on kohta siellä. Jes, palaan takaisin. Mä ajattelinkin, että mä tulen katsomaan. Sarvikuona-aste este ei ollut ihan niin hyvä kuin mä kuvittelin. Kyllä se aluksi esti ihan hyvin. Ne vaan tappoi ne molemmat. Tai ainakin se iso. Tätä menee muutama. Nuija tulee. Ja se menee isoon taloon sisään. Nyt se menee meidän työpajaan sisään, eli se tulee siitä työpajaan. Ja tänne tuli kolmas aalto nyt. Yes, ollaan valmiina. Täällä on pommiheittäjiä muuten. Ui, perikä. Mä oon täällä aarrekammion tervapadalla. Ai! Nyt mä oon kusessa. Niin, mikä olisi hyvä väri sitten näette niinku... Ei sillä kai väliä, kunhan ne jotenkin silleen erottuu. On se kaasuryhmän pinkki taas. Vaikka. Joo, tulee. Mä en karku. Joo! Äiti! Pommipete. Se on pommipete. Täällä on niitä useampia pommipetejä. Täällä on pommipetejä. Kaksi siege-tyyppiä jo. Mä yritän, jos mä saan nää hoideltua. Me muuten tarvitaan niitä pommeja parempaa metallia varten. Joo, tulee taas nuija. Tää muuri muuten siis. Heila. No, tänne tulee nyt iso kasaporukka. Sisään. Mä tuon puun kaasunuolia. Ne yrittää päästä tänne aarrekammioon. Ne voi olla aika lähellä. Okei, okay, sitä on apua. Tarvitaan apua. Mä teleporttaan. Olen nyt ylhäällä. Olen apuna. Mä hiilaan, mä tuun kohta. Joo, ne saattaa yrittää mennä seinän läpi. Pommipetet heittelee pommeja. Seinärikki. Arkamissa iso tyyppi. Oh no. Toinen iso tyyppi kuoli. Okei, okay, mäkin kolme. Yritän tulla sinne.
kiva, kiva melee. Kuolee kohta toi yksi. Onneksi meillä on nimettyjä PC:tä. Okei, okay, Stygian Hand of War challenges you. Selvä. Antaa tulla sitten. Mä oon vähän hidas. Toi ei muuten toi meidän varainhallitsija hirveen, hallitsija ei ole hirveästi rohkee. Joo, yhdessä vaiheessa kun mä menin sitä yksin ohi, ei vihollisia missään, niin se oli sellainen, no, don't kill me. Tai jotain muuta semmoista. Oli sellainen, hei, mä oon sun puolella, come on. Täällä on yksi cutthroat lukemassa meidän Wheel of Friendship-lappua. Se on varmaan hyvin hämmentynyt. Pommipöte. Mutta toi tämmönen kaasuryhmä casts confuse. Se pomo on tuolla aidan ulkopuolella. Kun mä en pääse kiipeämään. Siinä on se ovi. Noniin. Okei, tänne tuli pomo ja sen aalto. Oi ku kiva. Ja pommipete heittelee mua pommeilla. Mä hiilaan. Tuun kohta. Täällä on täällä pommipete on ahjolla. Tuijottaa ahjoa. Mä lyön sitten, kun se on hämääntynyt. Vitu pommi! Pomo on tossa nurkalla. Se lähti flippeni perään. Mä täällä on kaksi hetkiä, se on... Vittu! Voi Missä on? Mun perässä. Okei, missä sä oot? Tuto on tämmöstä tuskaa. Missä sä oot? Ei hätää, mä hoidan sen bossin. Victory! Oho! Kato, tossa on vielä yksi. Mikä? Onks toi vihollinen? Täällä on myöskin tavernaassa kävijöitä. Tää on vihollinen. Ei täällä on. Nää on tavernan kävijöitä. Niin. Saadaanko me täältä uusi tavernanpitäjä? Tää näyttää vähän samalta. Sitten me voidaan perustaa se toinen tukikohta ja sinne tavernan. Niin tää commanderskin avaa tän. Vai? Joo. Se on pää tavernanpitäjä. Stop following. Täällä on muitakin näitä näin, niin yllätyspaketteja. Täällä olisi nää looted chestit. I'm a fighter 3. Aa, 3, hyvä. Entäs tämä? Meillä just meni 4, että... Niin. No mut vähän saadaan jotain takas. 1, okei. Menikö sillä helaa siitä, että se astui tuosta portaita alas? Se näytti vähän siltä. Silleen, sori, me ei välttämättä tarvita sun palveluksia, Archer 1. Joo, miksei. Mä käskin noin seuraamaan, mutta... Joo. Hei, mitäs... Mennäänkö tekee vielä joku juttu? Joo. Tässä on kivi, joka puhuu. Aa. Okei. Okay. Sitten mihin? Oho. Tonneko? Joo. Okei, okay, aivan joo. Purppurai. Mitäs tässä bracelet? Ei ku, se on square, me ei tässä ollut sitä seksikästä, ei muuten.
Ai mitä? Ei mitään. Ah, okei, okay, joo. Onko tää nyt se? Mikä? Katos, siellä on epäkuollut lohikäärmeinen mielestä. Tai... Joo. Onko tämä se? Mun täytyy kokeilla. Myötä hyönnä. Harlot Journal, okei. Okay. Ei, tää on joku eri. Sä muuten saat korruptio siinä. Joo. Ei mekään uutta tätä emotea käyttää. Mikä emo tässä oli? Tosta kirjasta eikö sä hakenut? Squirm. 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 Tästä nappaa tää. Mutta mä otin, on joku... Mä otin kyllä, mutta... Tässä on taas tää, niinku, tää kummitusääni, mut mä en näe missään ketään. Joo. Näettekö te kummitusta? Ei, me tapellaan täällä demonikoiria. Ette jättänyt mulle yhtään. Täällä on paljon. Täällä riittää niitä. No, siinä on epäkuollut lohikäärme ilmeisesti. Missä? Tuolla? Alhaalla jo. Cool. Täytyy jättää Pedrolle sitten. Jaa. Vähän vielä lähemmäs. Ja tänne täytyisi, tonne täytyisi jotenkin alas päästä myöskin. Aivan. Tuossa on tommonen välitaso onneksi. Onko tähän niinku tarkoitus rakentaa joku hissi vai? Mehän pystytään aika kivasti niinku kiipeämään. Joo, no päästäis tota... sieltä? No me varmaan tosta itseasiassa alas. Tästä varmaan voisi olla ihan nice. Jos jätetään kaikki bedrollit tähän. Aha, ei sitä jätetä. Okei. Okay. Mä jätin jo niin. Mulla on siellä jossain lähempänä. Okei. Ai niin, kun mulla on vaan yksi skeleton kiivui, perse. Rupesin mulla miettimään, on... että kannattais olla useampi. Niin... Sinillä on useita. Okei. Okay. Oo, täällä on demoni! Mulla on demoni, mutta... Tuutte sitten... No kyllä mä tänne pärjään, kyllä mä tänne pärjään. Mene sinne päin, mihin mä haluan. Tai siis se ei stackeri tietenkään mistään, niin se on vähän... Se on vähän nihkeä juttu, mutta... Täällä on lurkkeja, jotka ampuu jousilla. Aiku kiva. Jaa. Cool. Cool paikka. Mitäs tästä sai? Verta. Saiko pää? Täytyy mustaa makkaraa tehdä jossain vaiheessa. Kunnon tamperelaiseen tyyliin. Demonin verestä mustaa makkaraa. Urkki. Ai! Missä on? Ei lotus flower. Asettaa se. Korruptio tähän. Hei, tässä on tämmönen lat. Jaha, tuo on lurkki. Läskejä. Just. Jaha, tässä on joku käynyt. Joo. Pitänyt leiriä tässä.
Emoni! Muuten pään. Siitä vaan. Kato! Skelet olla Serpent Man Head. Joo. Serpent Manejä. Selvä. No katsotaan, saa skeleton kiinni tai jonkun muusta. Onks ne vaan bosseista? Ne on bosseja. Mun mielestä vaan bosseista. Demon Blood. Huomisitko sä Rami ton Flyppenin uuden kauniin naama? En mä kattonut naamaa. Kato. Kaunistunut sitten viime näkemä. Joo. Toi näyttää hienolta, mikä se on. No ne Aramussa maski. Toinen arkku. Wow, täällähän on. Tähän jatkuu. Oh, on tää aika iso paikka. Aivan, joo. Okei. Okay. Ja täältä me lähettiin, okei. Okay. Elikkä... Aiotaanko tuhota se epäkuollu lohikäärme? Joo. Kai me joo. Mennään sinne. Näköjään tossa olisi ollut helpompikin reitti, mutta... No joo. Eihän ne toisella puolella ole se, ne portaat ainakin. Vahva ehkä. Vahva ehkä. Ja myöskin korruptiota tuossa pöllyssä, että... Tästä vaan nopeasti. Syödä pikkasen jotain. Joo. Okei, täällä on lurkkeja ainakin. Ei oo kohta enää. Lapsen nauroakin kuuluu. Kyllä tää on niin, niin sairas paikka, että... Joo. Kuolleiden lasten nauroja kuuluu. Meillä on parhaat efektit meidän peleissä. Joo. Ai! Joo, tässä on korruptiota tässä portaikosta jostain syystä, että... Joo, se... Parasta mennä tullut... vaan alas. Loppuvan millään. Tuonne isoon kammioon kannattaa varmaan mennä. Niin, eli alaspäin tullaan. Alaspäin, ja... Joo. Tai joku prostituoitu tässä messissä, niin... Ouch. No, mutta meidän tanssijat jäi viime taistelusta henkiin, että... Onneksi. Sini, mulla oli sulle jotain. Mahtuuko sulle mukaan? Kultavasti joo. Tän tein sulle. Oho. Ja se on. Hardened steel pikäkse. Tai pik, tää ei oo pikäkse, tää on pik. Pik, joo, kyllä. Hardened pik. Haluut sä hardened steel hatchetin myös? Mä en oikein käytä noita. Joo. Oha. Joo. Okei. Okay. Yes. Thank you. Molemmille. Toisella puolella kanssa. Joo, eli jos levittäydytään tälleen niin, näin puolikaareen. Joo, mutta katsotaan, onko täällä toista tollaista örmöä vielä. Mä käyn tsekkaa. Ettei niinku... Nehän kans spavnaa ne lurkit uudestaan ajan kanssa, että... Mulla on hyvä tota noin niin jousiammunta paikkani täällä lehterillä. Soihdun okay. Huone. Ei täällä mitään oo. Okei, okay, aloitetaanko? Ready. Yes. Set, go. Menees minua kohti. Sinä kohti, minua kohti, sinä kohti, sinä kohti oikeesti, pullataan siniltä,
Okei, se syöksee tulta. Ei hätää, tässä on tämmönen tolppa. Nyt se lähtee minua kohti ilmeisesti joo. Flyppeniä. Sinipullaa. Minä pyörin ympäri. Se kääntyy jukaan. Se kääntyy! Se kääntyminen nyt! Mä en osu siihen, kun se kääntyy. Okei, se on sinin luona aika tehokkaasti. Ei hätää. Takasin tänne. Se yritti kärventää sua. Kohta vainaa. Tai enemmän vainaa. Okei, tipahti. Noni, okei. Ui, sit sai achievementi. Joo. Mut joo, ottakaa te joku muu skeletonkin, kun mulla on kolme. Mulla on yksi itellä. Haluatko sä vai otanko minä? Minkä? Skeletonkiin. Voin mä ottaa. Ottakaa, ottakaa. Tulkaa ensin tähän. Otetaan kuva. Joo. Hardened steel punching. Noniin, kaikki asento. Ota nyt. Rauta. Munkin täytyy ottaa kuva. Noniin, näyttäkää joku uusin emotenne. Tai joku. Otas nyt. Ota. Hei, voi ei. Nyt mua näkyy taas teidän nimet. Vaikin nyt ne lähti pois. Mistä toi näkyy joo toi? Ei. Miks tää kääntyi tälleen? Otas, laitaanpa muuten joku toi torchin kanssa käteen. Näkyy vähän paremmin. Mut pystyyks tekeen nemoteen? Pystyy. Pystyykö? En tiedä. Katsotaan. Ei pysty tekeen. Okei. No niin, saiko kaikki kuvia? Joo. Okei. Mä menen tonne ylälehterille kattoon tota patsasta. Niin, joo. Otaks sä... Täällä on kummitus myös. Dragon... Joo, tulisin. Jaksaks sä kantaa flyppen kaikki, mitä siltä löytyy? Star of the Champion. Kato, mä varmaan tän loppuu tällä. Katsotaan, mitä mä saan sitten. No, Demon Bloodia okay. Tulee vaan kauhean. Sano, jos ei tota... Jos et jaksa kantaa. No siis Demon Bloodia vaan hirveitä määriä. Joo. Sitten siitä saa mustaa makkaraa. Mistä noit käärmeitä tulee? Nämähän olis setin palvojia. Kato mitä täällä keskellä. Ehkä meillä oli vähän fiksumpi reitti, kun tässä en... Tätä kautta tulee hirveesti korruptiota, niin... Joo. Pyrkeleen. No älä nyt enää neljättä... Keskellä otetaan joku tralli mukaan. Aa. Tanssimaan vähän. Oh no, medium corruption. Oh no. Kohta susta tulee Trumpin kannattaja. Oh no. Missähän mitä tahansa muuta, paitsi ei sitä. No se on. Heavy corruption. Mm-hmm. Se on hyvä, että mä oon jo, niin sitten jo. No, korruptiota. Jää väliä. Witchfire powder. Tää onpa selissi. Oh no, käärmeitä. Mä en osu niihin tai... Mitäs? Oh no. Mä en osu. Äkkiä pullo. Mehän on käärmeet. Joo, noihin käärmeisiin on vaikka. Ai täällä on isoa käärmettä täällä. Älä ota vielä isoa käärmettä. Ota toi pikku käärme.
Nyt on jiki perässä, varo! Wow, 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 wow. Okei, karkuun! Karkuun! Kuolin. Rami! Kuolin sen myrkkyyn. Tää aika paha muuten. Pitää vaan pysytellä kaukana sit. Ammukset. Mitä se? Se katos. Mihin se meni? What? Tuu, ota näkkiä multa ammuksia. Lähetäänkö ulos? Voi vittu. Nyt se katos, sit se on tuolla... No, hei, täällä on ainakin arkku. Ota, mä äkkiä luuttaan. Missä sä oot? Mikä on täällä? Odottakaa hetki. Ei tässä ole. Jos on tuolla alhaalla trenchissä toi... Onko sillä taas täydet helat? Todennäköisesti se kinetti takasi. Mä oon tässä teen takana. Kinetettiin se liian kauaksi sen alkupisteestä. Pitäisikö poistua täältä? Vai haluatko sä... Poistua? Miksi? No täällähän... Mennään nyt tappaan toi ensin. Ai, tätä pääsee pois. Okei. Okay. Tuo on varmaan se final bossi toi. Kyllä niin. Joo, bossi tulee. Veikkaisi. Kärmyt tulee. Mä, joo, ampukaa tästä, niin mä katson sillä välin täällä näitä paikkoja. Oi ku kiva. Mä tuun kohta sinne. Okei, täällä ei tarvitse näitä olevan mitään muuta. Joo, mä tuun sinne. Ei hätää, kato, ei hätää. Kaikki on hyvin. Mä otan sen lähitaisteluun, niin se... Liikkuu vähän tollaan nihkeesti. Tää on kiusaamista nyt kyllä. Olen myrkytetty. Joo, tää on vähän... Tää corruption on vähän huolestuttavaa. Niinku ton staminan kannalta erityisesti. Ei pysty tekee kauheasti hyökkäyksiä. Mm. Jep. Tää on tätä ihan uutta. Nice. Noni. Hardened Steel Warhammeri. Kuolin silti. Voi voi. Se on se myrkky, ebonisilkkiä ja... Jaetaan nää sitten ulkona vaikka. Joo. Ottakaa kaikki mukaan, lähdetään meneen. Joo. Katso mitä siellä alhaalla muuten oli. Siitä vaan, mä oon lähdössä pihalle täältä. Tässä vaiheessa. Aikin sekkaa. Chestihän täällä. Skeleton key. Musasi... Oi oi, mikä vittu! Löytyykö jotain kivaa? Oi oi! Kyllä oli niin hyvä juttu, että tuli. Mikä? Onko täällä jotain? Mä sain tota... Se oli vain yksi aite, niin katsotaan sitä. Okei. Okay. Heavy corruption. Oh no. Mitä on tää paikka? Joo, mä täällä toisella puolella käynyt kyllä joskus. Huhhuh. Se, no niin. Se oli semmoinen. Se oli hyvä reissu. Se oli hyvä reissu. Tosi hyvä reissu. Wow! Tää mun tyyppi on ihan erinäköinenkin. Joo, siis joo, tässä pelissä se niinku vaikuttaa vähän niinku Witcherissa. Niin musta tuli tämmönen erikoisen näköinen. Sä oot vähän korruptoitunut jo. No, oot kyllä säkin. Siellä näkyy naamassa. Niin näkyy. Tyyppeni näyttää suunnilleen samalta kuin aina ennenkin. Niin sillä Flippen, onko sulla se maski päällä vai ei? Vähän suonet punottaa, mutta... No joo.
Joo. Joo, joo. Minkälaiset hiukset sulla, Rami, on? Tärkein on säilynyt ennallaan, ei oo mitään. Katsotaan, onko, tipahtaako ne pois. Flipper, missä sun vaatteet on? Joo. Me tarvitaan siis lisää emoteja. Kyllä, tämä on ihan selkeästi.